moro, se on nyt taas jo Stibe täällä ja tää tulevaisuuskatsausjakso tässä, mutta tähän alkuun niin mäpä näytän mitä mä kävin tänään ostamassa, elikkä mulla on edelleenkin tää huono videokamera tässä, joka heijastaa kaikkea kiiltävää. Mut anyway, tässä on Kossin headsetti. Maksoin tästä itteni kipeäksi. No ei nyt sentään. Tää olisi tarkoitus tästä avaa. Vaan keksitään, että miten. Ei vaan näin. Hienoa. Elikkä tämmöiset pienet avajaiset tässä ensi alkuun. Mä kyllä vihaan näitä pakkaussuunnittelijoita, nää tekee kaiken niin mahdottoman vaikeasti. No nyt tää lähtee nyt helposti tästä auki näköjään. Hyvä näin. Ihan pakkaussuunnittelijoille itsensä ei vaan, ei mitään. Ei noin saa sanoa. Ja nyt mä teen tän loppujakson vai teenkö? Enpä taa tehdäkään. Tehdään tästä vaan suoraan tää koko jakso. Tai siis jakso, mikä jakso. Tää on vaan tämmönen erikoisvideo. Tosiaan nyt lehti auki, kun hukkasin ponnariin johonkin. Niin en käytä sitä. Ties nyt sais kohdistettu hienosti. Tässä kultainen väri hieno ja mikki löytyy. No, näkyy ehkä vähän huonosti, mutta 3,5 metriä johtoa, että pitäisi olla ihan tarpeeksi. Joo. Enköhän mä laita tästä nää kuulokkeet päällä, niin aloitetaan virallisesti tää meidän hieno, eeppinen erikoisjakso. Hienot uudet systeemit päällä. Antaa kamera vielä kohille ja tästä se alkaa. Joskus on aikoja, jolloin maata hallitsevat julmat diktaattorit. Jolloin heillä on valtakehät tilahtanut hattuun. Ja jolloin sananvapaus laitonta. Mutta se aika ei ole nyt. Sillä nyt on teidän elämänne tilaisuus vaikuttaa omaan tulevaisuuteen. Joo. Semmosta. Mä en nyt tiedä kuinka tää uusi systeemi muuttaa mun ääntä. Anyway, idea on nyt siis se, että uusi läpipelu olisi tarkoitus tehdä ja sillä idealla, että nyt kun teistä jo hätäisimmät on ehtinyt mennä protestoimaan, niin sanon, että mä nyt aion tästä jatkaa tätä linjaa, mikä on noussut suorastaan muoti-ilmiöksi, eli kaksi läpipeluta kerralla, eli tosiaan teen eka tän kannon, ei vaan siis sen Pokeliigan Soul Silverissa, ja sit mä aloitan sen jälkeen uuden läpipelun samaan aikaan kun vedän Soul Silverissa kantoa. Ja tästä tulee vaihtoehdot, eli ensimmäisenä olisi Yellow. Ja Yellowssa olisi se idea, että mä Yellowta siksi, koska se on hieno peli ja niin, ei mulla on siitä sen enempää. Yellow on nyt ensimmäinen vaihtoehto, että Redistä tai Bluesta en tee, koska vaihtoehto numero 2 on Leaf Green. Ja no siis Fire Redikin periaatteessa käy, että mutta siis äänestätte, niin voitte laittaa
Fireheadinkin vaihtoehdoksi, jos teillä on hyvät perustelut, mutta siis miksi mä nyt en mielellä ottais Fireheadia, koska mulla ei oo siihen romia. Et kun mä oon ladannut sen romiin, niin siinä tulee joku, että se save file on jotenkin jotain jännää. Vaikka siinä ei edes ois semmoista, tai siis kun mä poistin sen ja latasin uudestaan, niin siinä on se sama juttu vielä, eli mä en pysty tallentamaan siinä. Joten sitä ei voi pelaa. Ja mä en oo ihan varma, että pystyy selattiin siihen niinku ulkoiselle, niinku, kun siihen voi lataa siihen romiin itsessään. Tai sitten niinku tallentaa sen silleen hienosti. No ihan sama, mut siis kumminkin. Niin tässä olisi, tai Leaf Greenissä olisi se kumminkin, että siinä voi vaihtaa, koska siinä vaihtamiseen tarvitsee tätä tallennusominaisuutta. Ja Leaf Green on, siinähän saatte myös äänestää, jos haluatte, että pelaan Leaf Greenia seuraavaksi, niin voitte myös sanoa mielipiteenne starterista, koska mulla ei ole mitään väliä, millä starterilla mä vedän. No joo, sitten seuraava vaihtoehto olisi toi Emeraldi. Ja Emeraldi silleen, että miten tää on nyt näin kauhean huonosti? Näin. Emeraldi silleen, että mulla on pelkkiä ruohopokemoneja tiimissä. Elikkä 6 ruohopokemonilla pitäisi vetää Emeraldi läpi. Elikkä tää olisi vaihtoehto 3. Ja mä en aio ottaa Ruby tai Sapphire tai mitään normaalia Emerald läpipelulta, koska sitten kun tulee remake Rubysta ja Saphiresta, jos tulee, niin se olisi sitten siinä kohtaa, kun mä pistän kapuloita rattaisiin ja, tai siis mitä, mut siis teen läpipelun. Joo. Ok, no sitten olisi seuraava vaihtoehto. Diamond tai Pearl. Ja tää on siis vaihtoehto numero 4. Ja niin, Diamondissa ja Pearlissa, niin, tai Pearlissa, niin jos te haluatte jompaa kumpaa, niin kannattaa perustella, että miksi just Diamond tai Pearl niin verrattuna toisiinsa. Siihen nyt riittää ihan tämmönen hepponenkin perustelu, mutta siis jos joku, että on... Kyllä mä ne lasken sinne ääniin, vaikka ei olisi perustelu, mutta se on kiva kuulla, että miksi just vaikka Pearl, et esimerkiksi, että sit mä voisin ottaa Miss Dravuksen. Ja Pearlista ja Diamondissa mä otan starteriksi joka tapauksessa Pipluppin, koska Turtwig on nähty jo liian monta kertaa, ja sitten taas Chimchar on L. Joo, sitten siinä oli vaihtoehto numero 4, sitten vaihtoehto numero 5 on Platinumi. Tää on viimeinen vaihtoehto ja siksi Platinumi, koska kulkeet tippuu. Niin, koska sit mä otan siinä vähän niinku eri Pokemoneja kuin Platinumista tai Diamondissa, eli siihen tulee sit varmaan 3 tai 4 näitä Platinumin tai näitä extra Pokemoneja niinku tyyli Houndoomit ja Togekissit sun muut. Ja niin mä otan siinäkin sitten Piplupin joka tapauksessa, jos te sen äänestätte mulle, mut sitten ois semmonen juttu, että Blackia tai Whitea mä en tuu tekemään, koska mä päätin, että aluksi mä ajattelin tehdä sen sitten, kun se ilmestyy englanniksi, mut sit mä päätin tehdä niin radikaalisti, että mä odotan, että tulee Grey ja tehdä siitä sitten, kun se ilmestyy englanniksi. Eli joo, näin mä aion tehdä. Mä kyllä vähän säädän. No niin, nyt heti paljon parempi. Tässä vaiheessa video, no ei se mitään. Ja tosiaan siis kertaan vielä nopeasti, eli äänestätte vaan jotain näistä vaihtoehdoista
seuraavaksi läpipeluksi. Ja oikeesti jos katsotte tätä videon, niin äänestäkää. Äänestäkää, niin teillä on mahdollisuus vaikuttaa. Eli vaihtoehto 1 yellow, vaihtoehto 2 leaf green tai fire red, jos löytyy romi. Ja saatte päättää starterin, vaihtoehto 3 ruoholäppäri emeraldista, eli kaikki 6 pokea mitä tunsin käyttämään ja varmaan myöskin Odet, niin ruohotyyppiin. Vaihtoehto 4 diamond tai pearl, ja please perustelkaa miksi just diamond eikä pearl tai pearl eikä diamond. Ja mutta älkää ottako siitä mitään stressiä. Ja 5 platinumi. Ja joo. Ja niin, sit vielä se, että voitte myös ehdottaa, jos teillä on hyvä ehdotus tiimin nicknamien teemaksi, elikkä siis ihan mitä vaan voitte keksiä. Se voi olla niinku esimerkiksi, se voi olla siis ihan mitä vaan, jotain historiallisia henkilöitä, jotain mytologisia olentoja, vaikka ruokalajikkeita, siis ihan mitä vaan. Mut jos keksitte jonkun hyvän idean, niin jos tulee yksikin, niin mä varmaan otan sen, ja jos tulee useampi, niin mä valitsen niistä ihan oman pääni mukaan, ehkä miten sopii tiiminkin kanssa, jos tulee jotain hyviä ehdotuksia. Mut sit taas tää äänestystoiminta perustuu ihan siihen äänten määrään. Mikä saa eniten ääniä, niin voittaa. Se oli varmaan sitten siinä. Minä eli King Steve Bros kiittää ja kuittaa.